ehkä mä lähtisin sillä tavalla aliasmaisesti lyhyesti avaan sitä. Kyllä, että on joku yhteinen päämäärä, mitä kohti mennään ja sitten annetaan erilaisia työkaluja ja mahdollistavaa tukea, että niin kuin jokainen yksilö pääsee sitä kohti. Joo, no siis mun kohdallahan se on käynyt täysin vahingossa. Eli mä oon kasvanut tässä yhteiskunnassa ehkä ilman sellaisia roolimalleja, jotka olisi ehkä tehnyt mulle niin kuin unelmoinnin erilaisesta johtamisesta kauhean mahdolliseksi. Eli tavallaan mä en ikinä niin kuin nähnyt itseäni johtajana, enkä edes työurani alussa. Ja sitten mua vähän niin kuin vahingon kautta päädyin yrittäjäksi, kun mä sain sitten niin kuin oikeanlaisia muita mahtavia johtajia mun ympärille, jotka pystyvät niin kuin saamaan myös mut näkemään sen mun potentiaalin, mikä siihen ja yrittäjyyteen esimerkiksi liittyy. Eli oikeanlaisen niin kuin kannustuksen ja johtajuuden kautta mä vasta tajusin, että mulla on tähän ihan yhtä lailla potentiaalia kuin muillakin. Ja sitä kautta sitten päädyin uteliaammaksi aiheesta ja sitä kautta päädyinkin sitten perustaa omaa yritystä. Mulla oli niin kuin erinomaisen inklusiiviset johtajat mun edellisessä työpaikassa. Itse mulla oli useampi esihenkilö siellä matkan varrella, mutta kaikki olivat inklusiivisia siinä mierin, että he pystyivät niin kuin tarjoamaan mulle sellaista yksilöllistä tukea, kannustusta ja ohjaamista, että mä pystyin tekemään mun työni mahdollisimman hyvin. Ja he pystyivät tarjoamaan mulle sellaista kuulluksi ja nähdyksi tulemisen kokemusta, joka loi mulle sellaista psykologista turvallisuutta, että oikeastaan mä niin kuin pärjäsin paljon paremmin kuin missään aiemmassa työpaikassa. Ja sitten kun he elivät niin todeksi niitä arvoja, mitä siinä yrityksessä oli, niin sellaisella esimerkillä sitten niin mullakin oli niin kuin paljon parempi silloin tiimiläisenä olla kuin missään muussa paikassa aiemmin. Miten johtajat ymmärtävät vaikka työntekijöidensä eroavaisuuksia sekä niin kuin vaikka erilaisia demografiaisia eroavaisuuksia, mitkä on ehkä näkyvämpiä, mutta myös sellaisia yksilöllisiä eroavaisuuksia, mitkä ei välttämättä ole niin näkyviä. Koska ymmärtämällä sitä monimuotoisuutta paremmin johtajat pystyvät myös johtamaan inklusiivisemmin, eli tuottaa ihmisille sitä kuulluksi ja nähdyksi tulemisen kokemusta ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ilman, että työntekijät joutuu vaikka pelkään erilaista näkyvää tai ei-näkyvää syrjintää. Ja myös, jotta he pääsevät siihen psykologisen turvallisuuden kokemukseen, jonka kautta sitten he voivat myös toimia tiimissä paremmin. Se lähtee siitä, että me ymmärretään ylipäätänsä näitä teemoja paremmin, koska oman työni kautta mä esimerkiksi huomaan sen, että johtajilla edelleen puuttuu todella paljon ymmärrystä ylipäätänsä monimuotoisuuden tai inklusiivisuuden tärkeydestä. Ja sitä kautta, jos me ei ymmärretä, että miksi se on tärkeää, jos me ei ymmärretä siihen monimuotoisuuteen liittyviä teemoja, niin miten me myöskään pystytään johtamaan sitä. Eli tämä ei ollut nyt kauhean konkreettinen esimerkki, mutta kun mun mielestä tässä pitää niin kuin lähteä silleen muutama askel takapäin, että me oikeastaan edes päästään siihen konkretiaan. Monimuotoisuuden ja inklusiivisuuden merkitys organisaatioissa on tunnistettu nyt viimeisen parin vuoden aikana huomattavasti paremmin kuin aiemmin. Ja se on itse asiassa johtanut siihen, että tämän asian eteen tehdään ihan konkreettisia toimia, jotta pystytään lisäämään sitä tietoisuutta ja myös tekemään niitä konkreettisia toimia ja tekoja, jotta nämä asiat lähtee edistymään aika holistisestikin organisaatioissa. Ja johtaminen on siinä yksi todella konkreettinen niin kuin osa-alue, missä sitä pitää edistää. No, mä ennustan, että inklusiivisen johtajuuden rooli tulee vaan kasvamaan myös suomalaisessa työelämässä. Meidän demografia on tosi monimuotoinen ja mitä enemmän me tiedetään monimuotoisuudesta, sitä enemmän se tulee myös näkyvämmäksi. Ja meidän niin kuin, työpaikkojen monimuotoisuus tulee vaan lisääntymään. Ja jotta me saadaan se toimimaan, niin inklusiivinen johtajuus ja sen monimuotoisuuden johtaminen on siinä aivan avainroolissa. Eli se on jo olemassa oleva todellisuus, se on kasvava todellisuus ja se on myös kasvava vaatimus. Jos mietitään niin kuin väestön niin kuin monimuotoistumista ja ihmisten erilaisia tarinoita, niin se tulee myös työntekijöiden puolelta vaatimuksena vaan kasvamaan jatkossa. Eli se, että meillä olisi sitä inklusiivista johtajuutta, jotta pystytään navigoimaan niitä erilaisia tarinoita ja todellisuuksia, mitä meillä kaikilla on. Johtajuuden mielikuvahan on edelleen tänä päivänäkin suomalaisessa yrityselämässä aika sellaista maskuliinista johtajuutta niin kuin korostavaa. Ja mä uskon, että niin kuin semmoiset ehkä perinteisemmät johtajuusmallit, missä tietynlainen maskuliinisuus tai ehkä tietynlainen ylhäältä alaspäin johtaminen korostuu, niin mä uskon, että ne tulee olemaan niin kuin murroksessa. Ne on nyt jo murroksessa ja tulevaisuudessa niin kuin vielä enemmän läpileikkaavasti niin kuin meidän työelämässä. Et ehkä niin kuin johtajuuteenkin se
ehkä se käsitys johtajuudesta ja mitä se on, niin tulee varmasti laajentumaan ja ne niin kuin perinteiset enemmän ylhäältä alaspäin tai enemmän maskuliinisuudet tavat johtaa tulee niin kuin rikkoutumaan, kun mennään eteenpäin. Ihan valtavasti. Mä vasta niin kuin koen, että nyt olen ehkä edes sellaisessa pisteessä, että mä pystyn edes sanottamaan näitä ajatuksia, koska kaikki on tullut niin kuin kokemuksen ja opin kautta. Mutta ehkä jos mä yritän miettiä jotain yhtä konkreettista asiaa, mitä tämä vuosi on opettanut, on se, että vaikka mullekin niin kuin monimuotoisuuden johtaminen on tietyllä tapaa omassa DNAssa ja se ymmärrys niistä asioista taustalta on aivan valtava, että se on mun niin kuin asiantuntijuus ja ammatti, niin silti se, että oikeasti pystyy johtajana sensitiivisesti ja fiksusti tunnistamaan niitä yksilöllisiä tarpeita, niin se on silti äärimmäisen haastavaa ja sitä pitää jatkuvasti opetella ja siitä jatkuvasti siinä on keskiössä se, että me pystytään tunnistamaan vaikka meidän omia tiedostamattomia ennakkoluuloja ja vinoumia ja niin kuin purkamaan niitä, jotta me ei vahingossa esimerkiksi johdeta sit kuitenkin vaikka niiden meidän ennakko-oletusten ja asenteiden kautta, koska se saattaa joissain tapauksissa johtaa vaikka siihen, että me saatetaan aliarvioida meidän tiimiläisiä pahimmassa tapauksessa. No sehän on jatkuvaa oppimista ja juurikin niin kuin ehkä just niin kuin mainitsin aiemmin sitä jatkuvaa omien niin kuin ennakko-oletusten haastamista ja tunnistamista. Totta kai sit pitää huoli siitä, että pystyy myös itse jatkuvasti kehittyä ja hakea ehkä ympärillensä sellaista oikeanlaista verkostoa ja mentorointia ja tukea, jonka kautta sit pystyy pitämään huolta siitä, että se oma johtajuuskin kehittyy ajassa ja pysyy matkassa mukana. Mä ehkä lähden siitä, että mä koen, että on edelleen tosi paljon työtä tehtävänä vielä siinä, että me laajennetaan sitä representaatiota ja roolimalleja siitä, että minkälainen nykypäivän johtaja voi Suomessa olla. Mun mielestä meillä on niin paljon tekemistä vielä siinä ja se on äärimmäisen tärkeässä roolissa, koska sen roolimalleen representaatioiden kautta me viestitään myös tuleville nuorille ihmisille sitä, että miltä nykypäivän johtaja voi näyttää ja että ei just ole vaikka vaan yhdenlaista johtamistyyliä ja ei ole vaikka vaan yhdenlaista muotista niin kuin väännettyä johtajaa. Eli me tarvitaan tosi paljon vielä ylipäätänsä sitä representaatioa, erilaisia roolimalleja, jotta me voidaan tehdä tästä ylipäätänsä aiheena samaistuttavampaa ja saavutettavampaa monimuotoisille erilaisille ihmisille. Kun me saadaan enemmän samaistuttavia roolimalleja, niin se on nuorille myös helpompi saada tarttumapintaa siihen ja kiinnostua. Eli niin kuin niiden erilaisten monimuotoisten, moninaisten roolimallien kautta mä uskon, että me saadaan myös enemmän yhä laajempi joukko kiinnostumaan johtajuuden teemoista lähtökohtaisesti.